Jes! Mun viritys pysyy mun päässä. Tervetuloa striimiin. Älä sä määräile mua. I do what I want. Onks huppu hyvin ja näkyyks sarvet? Noni, Säkki, mitä on ruokalistalla? Ei mitään. Mitä helvettiä? Olispa pitänyt ottaa juotavaa. Siideri. Kaljaa. Juotavaa. Kaljaa. Juotavaa siideri. Dade. Mitä? Come with me if you wanna live. Okay. Se hamenalle voit katsoa. Älä katso. Koska miksi katsoisit? Täällä on lisää lautasia. No, miksi ei? No joo, no. Tää ämmä täällä ääntelee. No, joo, mä löysin ihan kuuteen. Ääntele takaisin. Ihana, kun joku tippui siitä alas mun vierestä. Mä hyppäsin. No niin just. Kauhupelit kiinnostelee aina. No ei oikeestaan. Mä nyt on tässä vähän niinku avioliiton pakottamana. Starttaa. Daddy tänne. Ous, eiku, hamin alue. Daddy. Quit it! I is watching it. Älä. Perätuolityyppein. Jamppuja. Ron Jeremy. Ronny ja mestin. Mä näen sun kaavun alle melkein. Ah, Jesus. Se M sniikkailee tän. Joo. Ihan se on silleen... Tääkin on laulaa. Täällä on kaks laulaa. Scribi. Aha, Ron Eremy. Nyt meidän pitää ottaa vaan säkki. Niin kuin aina. Oh god! Jumittaako tää kylppäriks vielä? Ei. Joo, ei. Hello there! Jumitta! Tässä on kylppäri. Oi, amma! Oh god. Vastaa. I poop my pants. Mä pelastin. Mä unohdin ihan näin, että sä oot täällä. Toinen tulee suikossa. Mä unohdin, että sä oot täällä. Ullatuus. And we wait. Mä olen matkalla. Urta tukkoon sieltä. Teleportta perkele. Pelastin jonkais enää. Noniin. Hey! It was at this moment that he knew he fucked up. Hey! Nyt se pääsi sen rotaan karkuun. Sori, onks jollain ruoka? Voi mä kuulla se muijan, ei! Ei! Tervetuloa, Tuki SVM. No minä nyt sitten yksikseen täällä tän grillaan. No, sä varmaan selviät. No. Ei noin. No ehkä. Ron Heremy. Joo. Kukaa? Meitsi. Suututin sen. Missä dädi? Aaaaaah! Fuckista! Bye! Missähän on? Noniin. Ai, mitä se pi... Jaha. Hyi saatana, mä oon kiinni taas. Miksi mä saa... Right. Kuulenko joku tulee mun takaa? Se on se muija! Run. Saakeli. Vai saakeli. Missä perseessä mä oon kiinni? Oho. Mulla on pantry avain. Daddy no! I'm coming! Mä käyn uhraan. Mene helvettiin siitä! Okei. Okay. Kiva kuunnella se huohotus, kun se juoksee täällä menee. Se on nyt vissiin mun perässä. Ei tää, se juoksee yli. Eiks mä oot takaskaan? Mä juoksin hänen syliinsä. Ei hätää. Se loppui siihen. Jossu. Hei, mä löysin Fuseen. Löysit Fuseen. Löysin Fuseen, mut jos sun lysti on, niin huuda perkele. Perkele! Jos sun lysti on, niin huuda perkele. Perkele! Lautanen. Jos sun lysti on ja tiedät sen ja varmaan myöskin näytät sen. Jos lysti on, niin huuda perkele. Perkele! Toi peloton rotametsästä ja säkin päälle kakki. Säkin. Missä se tuolla olisi? Dip potato chip. Mä odottelen täällä. Täällä. Okay. Mä vähän tiipäkään tota muijaa. Nice.
A panties. Panties. In the panties there's a rotta. I has the panties. And there was a garbage can oxo. Mitä? Täällä. Missä on pantri oli? Se yllättää teidät kun takapäin. Tuolla se menee. Surprise butt sex. Oh god. Oho, täällä on Ron Heremi. Rotta! Kuka? Mitä? Nyt lähti. Mun peräs. Ai häste rotta. Mä menen sen kautta tänne alas. Pyrkinen. Se jopa siellä. Älä tuo. Goodbye. Kuunnelkaa sitäkin, Heba ja Daddy. Kun sanoo Jesus fucking Christ. Jesus Christ. Niin, onko se sama kun sanoisi... Ui perkele! Jees, itse pyyttää. On. No ei, se on just siinä se. Puhutaan periaatteessa kahdesta eri... Bye! Mutta Jesus the Christ. Yes, yes, but he is literally, fucking himself, so... Yes, so how can he do that? Miksi teet? Ai, saatana, mä pelkäsin! En minä. Ei, mut se kuka ikinä sen kohtoi. Totta! Ei, perkele, ei tohon suuntaan. Luokse. Hei, jätkä otti mun lautase. Se oli mun lautane. Mä vaihan se fusee. Sulla oli rotta. Perkele. Räti. Irti minusta! Man, bros. Rotta. Ei, mulla on rotta, mene pois. No sai mut. Mä juutuin Ron Jeremyihin. Joo, sun rotta on tossa näköjään. Se on vähän niinku fast as fuck boy. Vähän fast as fuck boy. Nyt se tulee. Ai perse! Mä oon vaihtaa mun ukkeli. Ei se mitään. You're beautiful. Mä haluan nyt sitten streamillekin sanoa, toivottavasti säkinkin kuuntelijat tai katselijat kuulevat tämän. Me ei oikeesti olla sukua. Ei. Oliks tää? Tohon sä et usko itekään. Ai saatana, Ron Heremy. Täällä on kilipukki. Pulikikki. Mulla on kannukanisteri. Elää nyt starttaa mitään pulikikkiä, kun meillä ei oo. Mulla ei oo pulikikki. Mulla ei. Hei. You ate so special. Yes, I eat. Mulla on kikki ja mä tuun kohta. Hitti se pitun! Ei taas. Sä ovi. Ovi päästin siitä irti. Perse! God, you so dumb. I know. Why you so dumb? Onneksi me ollaan sukuun, niin se on sukuvika. Elää tollasen. Pue suksiluista. No. On kitchen key. Sinne sä kuulutkin. Fuck you. Siis mä kuulen kilin. Ei! Kuole! Alastan mies. Tossa oven läpi yks alastan mies. Se sai mut nurkkaan. Mä laan sen hameen alle. Aha, I rub your bald head. Yes. Thanks, bro. Paljas pylly vaan täällä vilkkui. Ei niillä härkien kaukalon. Se jaha. Sai mut, se juoksi mua vastaan. Ai ku kivaa. Hei, missä se on se addikkeitski? Aha, mennä sanoo. Etupiha. Noniin. Mä menen open it. Go, Kilis, go! Mikä se oli? Sari. Jaha. Puli, kikki, ei oo, ei. Kili! Ämmeli. Ui, tuolla. TV-huoneessa. Ai saa! Ette te nyt vittu jää molemmat! Piti sohottaa sitä, mutta en kerinyt kääntyy. Avaa se vitu ovi nyt! Onks sulla ongelmia? Ahem.
Ette te vittu nyt molemmat, jää! Vittu. No jännittää! Niin. Kaadoin kahvia päälle. Mä haluan laittaa päälle tän, mutta... Jaha. Pieni BRB. Oh god. Joo, mulla jäin oven kiinni. Mä jäin suhun kiinni. Mulla on kilipäs. Aha. Jaha. Vai. Mä vaan 7 näitä kannuita. Kattellaan. Jäin ämberin hameen alla. Joo, mäkin kattelin viimeksi. Oli aika hiljasta. Joo, oota, mutta mä tarviin heittää. Hello there. Oi saatana, terve. Terve. Sinne meni. I don't know. Hei vittu, mulla on Addicatesky. Oi luo. Terve! Oota, täällä on vähän Ron Jeremy, mä tarvin apua. Oi ei, tupla Ron Jeremy. Hitto näitä Ron Jeremy on paljon. Miau. Miau, bitch! Jaha. Bye, sä bye. Hommatkaa tukee. I need a kilipukki. Sama. I need a kuli... Kupa! Mitä mä meinasin sano? Hei, mulla... Come in, dear. Älä suutu mulle! Älä suutu mulle! Älä suutu mulle! Nyt mentiin niin perkeleesti. Mulla on kili! Mulla on viimeinen kili! Hyvä, mä säkki! Säkki! Kannu! Kannu! Yes, hyvä. Menellä! Nyt! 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 Nyt se kannu vittu se! Jee! Haijaa, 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 huijaa, huijaa, huijaa. Sieltähän saapuu. Suvaitsee saapua. Mitäs sille sitten tekis? Söis jotain. Pulikikki, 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 pulikikki. Sanoppa sikku on kutsu. Pekot on paskinta ikinä. Mikroraptorit on paskinta ikinä. Pekot on paskinta ikinä. Toxic fiomiat on paskinta ei, ikinä. Ei, anteeks, tota lokit on paskinta ikinä. Lokit on kyllä paskoja. Ne on. Siis lokkeen peräröörissä. Mimmonen on maailmanlopun krapula? Se on semmonen hirveä, älä kokeile sitä. Lokkeen peräröörissä, joo siis tota... Se on mun erikoisuus, lokkeen peräröörissä. Me tässä striimissä emme mainosta alkoholia. Täällä on kilipukki! Pulikikki! Pulikikki! Tako niitä vittu tässä tai vittu ennä! Shit is fucking. Siis voisin ottaa osan tästä itsestäni siirtää ne ekstra käsiksi. Hei, ekstra käsi! Mulla on kilipukki. Paino ei tarvis nousta, mut käsiä voisi tulla lisää siitä. No god, haluuks mun kättä? Mitä? Haluaisit, haluuks kättä? Voin lainaa. Oli auke. Mä. Excuse moi. En kuse sua. It's on you, Pio. Säkki, what the fuck, säkki? Shut the fuck up! Tuleeks ämmä? Varmaan. Tänne sanoo ämmä. Oh-oh. Ämmä yrittää köyriä mua. Minä sen myrkytin. Vittu ämmä. Rauhoitu! Rauhoitu! Sanoin. Etei saa talk to me. Talk dirty to etei, me. Etei saa ulos. I was trying to find some pulikikkis. Where's the bitch? Onks sighting on the bitch? No sighting on the bitch. Heiniä. Hei, mulla on kitsen avain. Mitä hittoa? Voi jumakautta. Säkki. En mä oo kattonut. Turpake. Mä tuun avaa sitä multa. Turpake. Olkaa ilma. Turpake. Open it. Open it. Kirpele. Säkki. Ullakolla. Helvetti. Mun pitäis päästä sinne. Mä tuun hoitaa sut vaikka alta pois. Ai. Hoitelee sut. You're gonna do me. Yes, I'll do you. Missä on mun hei? Hän vaan haluu. Se oli tossa meidän vieressä. Lempee saa daddy lempee. Mä yleensä vaan ratsastan säkillä tässä peleissä. Huviinsa kullakin. Mä alaston mies täällä makuuhuoneessa. Tää on mun jäätelösulaa. Jesus. Ai jaha. Miks sulla on jätskiä mulle? Joo. Pulikikki? Onks kaikilla pulikikki? Taitaa olla. Let's grill. Ronny James yritti lääpiä mua. Yritti. Hän on varmaan, voi olla, että hän on ullakolla. Yllättää luultavasti takapäin. Herkkupaussi. Olen fucking alastomia miehiä. Ah! Se on, onks se säkin perässä? Vittu ämmä, tuu!
jäljellä. Ai saatan! Tämä pelästy! Mä taas uhrauduin tiimin puolesta. Mä huomaan. Itse siitä. Oh-oh. Oh-oh. Joo, joppa! Missä se ämmä on? Se juoksi kellari. Ai saatana, se ohitti meidät just vissiin. Kellarissa. Se on kellarissa. Säkki saitsi sen kilin. On, mulla on kilipukki. Okei. Mä voin uhrautua. Älä tuu ylös, älä tuu ylös. Noniin, me äkki. Ei vittu, mä oon jumissa! Se sai mut. No hätä, mä heittäydyn. Mä en pääse rappuun. Niin se vie sut. En mä tiedä, ei, ei sulla oo kiiret, hyvin kerkeet. Okei, se on etuaulas. No niin, se lähtee tulee. Jei! Ai saatana, mä saan sun käteen. Täältä me tullaan, täältä me tullaan. Ai vittu. Ice coming. Me tullaan nelivetona. Roven. Kyllä tänne. Ämmeli. Ämmeli sieltä. Mitä miksi? Nohan se nyt kiva, ei tarvii etsiä viimeistä kulipippiä pilikukkiä, kun mä näen sen. Hän ei osaa tätä sananväännös. Pulikikkiä. No osaa, mutta toi ei ollut mikään vitun munasäännös. Voitaisko me munat nyt lähtee jo menee? Diabetes. Nyt mä en voi olla kyllä diabetes. Et voi. Aina taas äkkiä joutuu vuotta. Saata. Mulla leuka vuotaa. Sekin vielä. Seisul. Shut the fuck up. Nyt me ollaan rättimetsällä. Ei rotta, vaan rätti. Rättimetsä. Rättimetsä. Oh, nice ass. Thanks, bro. Nice ass. Saanko sitä vähän kiiloteltua? Oi, rättilumpu. Just funny. Beaver ja bunghole. We have a tippy tippy bunghole, bunghole, joo. Mulla on muuten yks puse. Mä oon yhden löytänyt. Mäkin oon yhden löytänyt yhden pukkinin täältä. Ottaa silmä käteen ja katto. No ei pysty. Tän räytä vähän persiiseen sitä. Yes. Scary shit! Yeah. Oh, hyi saatana, mä menen kerralla. Jaha, sinne meni. Kuka vittu paskiainen minua kuolle saatana? Jaha. Isukki vietiin. Ai saatana, mutta tällaista. Täällä on Ron Heremyitä. Vittu irti minusta, saatana kusimukku. Staggered. Bitch. Perse. This intense. Tää on perse. Pylly, perse. Ei avain. Täällä on nyt ihan vitusti liikaa Ron Jeremyjä. Joo. Fucking Ron Jeremyt hetki. Ei, täällä on ihan lauma niitä. Ai! Niin se on varmaan siellä infirmerillä. Bye! Okei. Okay. GG. Yritys hyvä kymmenen. Hyvä yrit. Mihin sitä on se riittänyt? Anteen. Ai saake. On kyllä säkki on hehkeen näköisenä. On. Hän on. Ai vitsi, kiitoksia hei. Thank you, thank you. Streamin kavereille, streamin seuraajille. Thank you, thank you. Thank you, spank you. Spank you, helpy helper. Spank you. Spank you very much.